No sitten se, että mitä pitää ottaa huomioon, kun tehdään markkinoinnin valintoja. Mä oon halunnut tehdä tästä hommasta nyt niin yksinkertaista. Mä oon oltu myynnin ja markkinoinnin liiketoiminnassa nyt 13-14 vuotta. Tämän yrityksen kanssa äh, 3-4 vuotta. Hubspotin kanssa 2,5 vuotta. Ja nyt pystytään sanomaan sellaisia asioita, että se mitä sun pitää tehdä, tai mitä sun pitää ottaa huomioon markkinoinnin äh, valintoja tehdessä on myynnin tavoitteet. Kaikki kulminoituu tähän yhteen asiaan, niin kuin että, että mitkä on meidän myynnin tavoitteet. Ja sitä kautta sieltä lähtee purkaa taaksepäin. Ja se on tosi vaikeaa, oikeasti, koska maailma on täynnä hälinää, ää, erilaista palvelutarjoajaa, erilaista softaa. Meillä on hirveän helppo hukkua kaiken näköisiin sosiaalisiin medioihin, me on hirveän helppo hukkua hakukoneoptimointiin, me on hirveän helppo hukkua asioihin. Mutta hirveän monella asialla on sellainen tilanne, että keisarille ei ole vaatteita. Ja mä haluan sanoa, että digitaalisessa markkinoinnissa hirveän monta kertaa se keisari on siellä alasti siellä kaupungilla ja ää, kukaan ei kerro sitä. Mä haluan painottaa nyt sen asian, että, että myynnin tavoitteet on se asia, mikä sun pitää ottaa huomioon markkinoinnin valintoja tehdessäsi. Ja sieltä johtaa ne kaikki systeemit. Se on oikeastaan ainoa asia, minkä mä haluan nostaa tämän webinaarin aikana. Jos ajatellaan sitä, että, että jos sä haluat pitää sun työpaikan, jos sä haluat sun budjetin, kasvamaan ja, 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 ja sitten ihan turha länkyttää niistä asioista, että markkinoinnin investointeja leikataan, kun talouden aika on huono. Niitä investointeja leikataan, mitkä ei tuota valitettavasti. Ja jos halutaan saada ne investoinnit tuottamaan, niin tota, ä, aletaan mittaa niitä oikeasta asiasta. Ja jokaisen yrityksen perustehtävä on hankkia asiakkuuksia. Ja se on myös markkinoinnin ykköstavoite. No niin, mennään eteenpäin.